Moikka! Tervetuloa kattoon uutta blogia. Mä luulin, että Poitsu olisi herännyt jo, mutta ei. Sinne se jäi vielä veteleen sikeitä meidän sänkyyn. Olisikohan viime yönä herännyt 3 kertaa syömään, jos en ihan väärin muista. Ei paha. Toivotaan, että jatkuisi tämmöisellä samanlaisella rytmillä, niin olisi kauhean kiva. Aamulla heräsi tuossa, olisiko 7 aikaan ollut, söi ja sitten alkoi aamuunille siinä vielä. Tervetuloa mukaan mun päivään. Mun mies oli eilen koko päivän töissä, aamusta iltaan heinällä. Ja on myöskin tänään koko päivän töissä, aamusta iltaan. Mä oon täällä tyttöjen kanssa päineen kotona. Nellan kanssa meidän pitäisi kehitellä jotain pientä eskaripuuhaa. Kello on 9:10 nyt, niin voitais aloitella. Ja Kiia on täällä jo aloittanut kouluhommat. Kiia tekee koulutehtäviä. No niin. Ai mikä ihana ilma, aurinko paistaa taas. Eilen oli siis niin mahtava ilma. Mutta sen verran kävin itse pihalla, että Poitsunkaan kävin jonkun, mitä mä kävin, puoliskatuntia reilu kävelyllä. No onks toi se, mikä me just putsa siistitti? Nella! Tää on siis se prät, eikä mikä lolli, miltä justiin saatiin selvitettyä hiukset, niin nyt se näyttää jo tältä. Sinä senkin. Poitsu heräs, söi 2 kertaa, vaihdettiin 2 kertaa vaippa ja nyt jatko unia. Kello on 9:50, niin johan sitä oltiinkin tuossa 1,5 tuntia hereillä. Mutta Kiiallekö siivoustehtävää eteisestä? Jes. Tämmöisistä koulutehtävistä äitikin tykkää, kun lapset pääsee siivoamaan. Nää kengät pitäisi käydä täältä läpi, että onko siellä teille passeleita kenkiä? Eteinen siivottu. Täällä on taisi nää peilit vielä pestä, mutta ei jaksa nyt. Kypäreille oma hylly tossa, mun hylly. Sitten täällä on Kiian laatikko, Nellan laatikko. Sitten on Nellan treenikamoja ja sadevaatteita. Takit on tässä ja sitten Kiia järjesteli myös tän kenkähyllyn. Ja sitten tytöllä on täällä nämä omat laatikot sitten vielä tässä näin ja tuolla. Jes, nyt on taas niinku hetken aikaa järjestyksessä. Tytöt lähtee pihalle. Siellä oli tosi nähti ilma. Miettäkö se trampalle? Mä laitan kohta sen ruuan tulemaan. Tänään syödään ranskalaisia ja lihapulloja. Joo, ranskalaisia ja lihapulloja syödään tänne. Eli hyvää ruokaa. Ja helppoa. Äiti pääsee helpolla. Alma, tukee pissalle. Mä haluan
Ui. Mäki. Hyvä, oho. Mäki. Paikka. Etsi. Hyvä, hienosti. Hyvä tyttö, hienosti. Ruoan jälkeinen lepohetki käynnissä. Pienet someet ja Nellakin tuli tähän sohvalle kattoo. Mitähän sä kahtot? Koottavia seikkailuja. Koottavia seikkailuja. Tää on kuulemma hyvä. Poitsu nukkuu vieläkin ja joo, ei haittaa vaikka heräis. Vähän pitää seuraa äitille. Täällä on sulollakin lepohetki ja samate Almalla. Vihdoin ja viimein täällä herätään ja täällä onkin tullut pissi läpi, niin me lähdetään vaihtamaan vaippaa. Kello on 1:30 ja Poitsu oikeasti nukkunut koko päivän tähän asti. Joo, laittaa housut jälkeen. Mitä valmis? Hienoa. Siinä taisi olla hyvä kattella. Rennon näköinen asento. On se kyllä rento tyyppi. Mä laitoin Poitsun tohon sitteriin. Jos hetken aikaa viihtyis siinä, niin mä teen tytöille äkkiä tähän välipala. Mä pilkon banaania ja kori omenaa. Saavat syödä nämä. Mutta minä nyt en kyllä tykännyt olla tässä yhtään. En yhtään tykännyt olla. Niin. Liike oli lääke. Siihen. Niin mahtava ilma tulla ulkona, että tytöt ei malta tulla välipalaa syömään edes sisälle. Sama homma oli eilen ja Nella tuumasi sillalla, että hän ei haluaisi tulla sisälle ollenkaan, kun hän ei haluaisi, että toi ihana ilma loppuisi. Mut joo, ai että. Sieltä se kesä tulee pikkuhiljaa. Mun välipala on mandariinia.
kahvia ja mitähän sitä vielä syis. Mä laitan poitsulle vielä maitoa ensin ennen kuin ollaan itse välipalalle, kun vaikuttaa siltä. Vaikka on hyvin syönyt ja montakin kertaa nyt tässä hereillä ollessa, mutta vähän vaikutti siltä, että haluan lisää. Poitsu nukahti. Nyt on mun kahvihetki. Kahvinkeitin kyllä kerennyt jo sammua tässä välissä, mutta on tämä lämmintä vielä. Kello on 3:50 ja ennen kuin alan tekemään ruokaa, mä ajattelin, että mä teen varmaankin spagettia ja jauhelihakastiketta, niin tulin käymään tässä koneella. Mun täytyy maksaa muutama lasku ja sitten muutama juttu tossa tarkastaan, niin chillviisi. Tytöt on edelleenkin pihalla ja ihan en kerennyt loppuun asti tehdä noita hommia, mitä piti tuossa koneella, kunnes poitsu heräs syömään. Tai itse asiassa heräs varmaan siihen, että vaippa oli ihan litimärkä. Käytiin vaihtaa vaippa, tultiin tähän koneelle takaisin, koska mulla oli tuolla semmoinen juttu, mikä oli pakko tehdä loppuun nyt tässä. Niin muuta kuin poitsu syömään tähän syliin ja äiti teki koneella työt sitten loppuun. Käytiin siis vaihtaan vaippa, kun hän heräs, koska siis oli ihan täynnä pissaa. Tultiin tähän, aloin syöttää, niin eiköhän ala sitten rutiseen vaipassa, niin sai jo mennä taas sitten suoraan vaipan vaiholle, kun hän on syönyt valmiiksi. Nyt ollaan hoksattu se, että se maha tosiaan monesti toimii silloin syötön aikana, niin ollaan pyritty, että se vaippa vaihdetaan vasta syöttämisen jälkeen, mutta välillä kuten nyt, niin se oli ihan täynnä, ei olisi voinut niin kuin odottaa enää yhtään, niin menemme siis kohta uudestaan. Ja pahimpia on niin kuin yöllä nämä hetket, että kun toinen nukahtaa just siihen rinnalle, että on just syönyt ja sit alkaa päriin. Ja sä syöt, että ei, se just nukahti. Ai että. Niin, no nyt taas nukahti, mutta pakkohan tuo mennä tuo takapuoli pesemään. Nyt mä yritän saada ruoan tehtyä. Pastavesi alkaa tulee sieltä. Poitsu on siinä. Hetken ainakin tyytyväisenä. Tää on kyllä kätevä tää tuoli, kun saa nostettua poitsuun tähän niin kuin omalle korkeudelle, niin sä saat siitä seurata. No mitä almuska. Jes, mä kerkesin syyä. Epäilin, että tämä herra ei viihdy tässä niin kauan, että äiti kerkee syyä, mutta kyllä se viihtyy. Nyt mä vielä äkkiä laitan ruoan jäähtymään ja tytöt lähtee takaisin pihalle. Koska mä otan koko päivän pihalla. Siellä on ihana ilma. Huomenna vissi on vähän viileämpi ilma, niin kannattaa olla tänään pihalla. Juu, sä hermostut ihan kohta. Nyt mä äkkiä laittaa ton ruoan tosta tonne jäähtymään. Ruoka laitettu jäähtymään ja mä luulen, että mä teen tässä vaiheessa iltaa jo poitsulle iltapesut ja vaihdetaan yöpaita päälle. Kello on 5:30. Aika aikainen, mutta kun aikaisempina iltoina, niin tässä vaiheessa, jos hän on valvonut tämän verran, niin sitten koko loppuilta menee kyllä nukkuessa ja sitten vasta on hetken aikaa hereillä tuolla ihan tosi myöhään, niin tehdään iltapesut ja
yöpajan vaihto nyt jo, niin ei tarvitse sitten puolinukuksissa, nyt kun hän on hereillä. Mennäänkö pesulle? Tytökki Maltta tulla sisälle ja täällä on Minecraftit menossa. Kato, mä tein mulle oman tämmöisen hissin. Huhhuh, olipa melekone rutistus tuossa poitsunkaan. Siis tyyppi oli about 3,5 tuntia hereillä. Välillä vähän niinku torkahti muutamaksi minuutiksi, mutta sit säpsähti heti hereille ja semmoista niinku levotonta tuhinaa, voisiko sanoa näin. Ei siis, ei kitinää eikä kätinää eikä itkemistä eikä yliväsynyt, mutta taas ei vaan niinku saanut uneen päästä kiinni. Mutta mä veikkaan, että nyt simahti ja nukkuu kyllä sitten useamman tunnin, ainakin toivottavasti putkeen. Meillä on siis molemmat tytöt ollut silloin vauvoina tosi huonoja nukkumaan ja herättäneet todella monta kertaa yössä. Ja mä olinkin silloin tosi väsynyt, joten mä niin toivon, että tää jätkänpätkä olisi niinku pikkasen parempi nukkumaan ja ainakin nyt niinku nää ekat pari viikkoa niin vaikuttaa, tai ekat pari viikkoa, niin no toista viikkoahan nyt mennään, niin on ainakin vaikuttanut, että nukkuisi paremmin, mutta toki tilanne voi muuttua hyvinkin radikaalisti hyvinkin pian. Nyt on aika pistää teevesi kiehumaan ja sulatanpa kuulkaa pakkasesta itselleni korvapuusti ja nautin ne. Hyvin ollaan pärjätty nämä 2 päivää, kun mies on ollut siis aamusta iltaan töissä. Mutta täytyy sanoa, että ihan kiva, että huomenna tekee sitten ihan normaalin työpäivän, että on sitten illan kotona. Kiitos todella paljon, että katsoit tämän videon. Jos tykkäsit tästä, niin heitä tälle videolle peukku ylös. Ja jos et ole tilannut vielä mun kanavaa, niin tilaa. Nähdään taas tässä joku päivä. Moikka!